Vedenkeittimen hyötysuhde. Eli määritetään kokeellisesti vedenkeittimen hyötysuhde. Tarvikkeet. Vedenkeitin, vettä, vaaka ja sekuntikello. Vaaka voi olla mikä tahansa keittiövaaka ja sekuntikello esimerkiksi älypuhelin tai mikä tahansa laite, millä aikaa voitaisiin mitata sekunnin kymmenysosan tarkkuudella. Tämän lisäksi tarvitaan lämpömittari. No, tämä työ alkaa siten, että selvitetään aluksi vedenkeittimen teho. Vedenkeittimen teho on yleensä ilmoitettu vedenkeittimen pohjassa, ja nämä ilmoitetut tehot kuvaavat sitä, millä teholla laite ottaa energiaa sähköverkosta. Esimerkiksi minun vedenkeittimen ilmoitettu teho olisi 2000 wattia, ja tämähän olisi tuo ottoteho. Vaihe 2. Veden massan ja lämpötilan selvittäminen. Eli aseta vedenkeitin vaan päälle, taaraa se. Taaraaminenhan tarkoitti sitä, että nollataan tuo vaaka. Lisää mielivaltainen määrä vettä keittimeen ja kirjaa lisäämäsi veden massa. Eli tässä koejärjestelyssä olisin lisännyt 504 grammaa vettä tuonne vedenkeittimeen. Ja 504 grammaa olisi 0,504 kilogrammaa. Odotetaan hetki, että mahdolliset lämpötilaerot tasoittuvat. Tämän jälkeen mitataan veden lämpötila. Minä olisin saanut veden lämpötilaksi noin 20 celsiusastetta. Kirjataan ylös tuo veden alkulämpötila. Tämän jälkeen lähdetään lämmittämään tätä meidän vettä veden keittimellä aina sinne kiehumispisteeseen asti. Tähän tarvitsemme tuon meidän ajanottovälineen sekä veden keittimen. Tarkoituksena on käynnistää sekuntikello ja veden keittäminen samanaikaisesti. Haluamme siis mitata aikaa, kuinka kauan kuluu siihen, että vesi lämpenee 20 celsiusasteesta 100 celsiusasteeseen. Eli tuossa lähti se meidän mittaus liikkeelle. Tätä mittausta on hivenen nopeutettu. Vedenkeitin on vähän tuollainen luksusmalli, eli siinähän näkyisi kahvassa tuo lämpötila. Ja huomataan, että 114,1 sekuntia kuluisi veden lämmittämiseen 20 celsiusasteesta 100 celsiusasteeseen. Lainalaisuuksien tarkastelu. Eli kirjataan vähän näitä lähtöarvoja ja mitattuja arvoja. Massa oli mitattu arvo. Kulunut aika oli mitattu arvo, eli 114,1 sekuntia kului siihen, että vesi lämpeni tuohon 100 asteeseen. Veden ominaislämpökapasiteetti löytyisi taulukkokirjasta, se olisi 4,19 kilojoulea per kilogramma kelvin, joka vastaisi 4190 joulea per kilogramma kelvin. Lämpötilan muutos on sama asia kuin lopputilanteen lämpötila miinus alkutilanteen lämpötila, ja tuohan oli 80 celsiusastetta. No, lämpötilan muutos celsiusasteena ja kelvinasteena on yhtä suuri, joten tuo on niinkin paljon kuin 80 kelviniä. Käytetään yksikköä kelvin, koska ominaislämpökapasiteetin yksikössä on tuo kelvin. Tiedämme tuon ottotehon, ja tiedämme, että tuon vedenkeittimen tekemä työ muuttuu veden lämpöenergiaksi. Oletetaan tässä, että kaikki tuon vedenkeittimen vastuksen tekemä työ kuluu tuon veden lämmittämiseen. W-anto on yhtä paljon kuin tuo lämpöenergia Q, ja sehän laskettaisiin CM delta T. Tuosta saataisiin laskettua tämän meidän vedenkeittimen hyötysuhde, kun tiedetään antoteho ja ottoteho tai W-anto ja W-otto. No, tiedämme aikaisemmin opitun perusteella, että tehty työ on yhtä suuri kuin teho kertaa kulunut aika. Näiden perusteella lähdetään laskemaan tuon hyötysuhteen suuruus. Eli hyötysuhteelle saataisiin lauseke CM delta T jaettuna ottoteho kertaa aika.
Tuonne sijoitetaan tunnetut suureet ja saadaan, että hyötysuhde olisi tällä kyseisellä vedenkeittimellä noin 0,74.